Moi! Markkinoilta löytyy jos jonkunnäköistä mattoa, jota käytetään monesti samoihin tarkoituksiin. On esimerkiksi messumattoa, venemattoa, terassimattoa ja sitten termomattoa, mistä mäkin olen mun oman veneen tai molempien veneiden sisustan tehnyt. Nämä kaikki tuotteethan on täysin erilaisia ja venematto, mikä on tehty juuri veneitä varten, niin on ainut sellainen, mikä on aukiharjattu. Eli aukiharjattu matto tarkoittaa sitä, että siinä venematossa ei ole yhtään silmukoita. Ja siitä on tullut nyt jonkun verran kysymyksiä mullekin, että millä tavalla jos uistimia putoo tänne lattialle näille tasoille, niin miten ne uistimet lähtee pois, koska tämä termomatto ei ole aukiharjattua. Eli tämä termomattohan on 100% kotimainen tuote. Tässä on 3 millin neulehuopamatto. Moneen muuhun mattoon niin kun verrattuna, niin tässä on todella tiheä tämä pinta. Eli ei ole niitä välejä, tosi helppo pitää puhtaana. Sitten täällä on 4,5 millin umpisolumuovi pohja, tämmönen reijitetty, hengittävä, päästää veden mukavasti läpi. Ja tää on todella helppoa leikata ja työstää. Mutta nyt me voitaisiin lähteä katsoa, että mitä tapahtuu, jos semmonen uistin putoo tähän näin ja koukut tulee tuohon mattoon. Mä koitan ainakin mahdollisuuksien mukaan välttää sitä, että mä säilyttelisin mun sädejä, koukkuja, mitään uistimia näillä tasoilla tai lattialla. Ihan senkin takia vaan, että mulla on paljon koukuissa noita väkäsiä. Sitten jos niihin laittaa käden päälle, ottaa tukea, astuu, niin siinä voi käydä huonosti. Mutta sehän on varma, että jokaisella meillä on se ystävä, on se sitten Jukka tai Risto, jolla on 2 tai 3 Ikea-säkillistä uistimia. Ja yleensä se on se sama kaveri, joka sitten vähän koheltaa. Ja niitä uistimia saattaa putoa sinne veneen lattialle. Esimerkiksi vaikka niin kuin kokonainen ämpärillinen, niin kuin tässä. Noin. Nyt ne on siellä. Lähdetään kattoo, irtoako ne tosta matosta. Eli meillä on uistimet nyt siellä. Tietysti tästä päällimmäiset lähtee suht helposti. Täällä on lattialla näitä. Toki näissäkin järjen käyttö on sallittu. Näissä on kaikissa on koukut, kaikissa on väkäset. Valehtelin, tässä ei näköjään ollut koukkuu. Toki nämä saa, kun työntää tänne, niin jäähän ne kiinni. Ja jos sä lähdet repit tänne päin, niin eihän ne helposti lähde. Mutta vaikka sä työnnät nää, niin kyllä nämä ihan helposti täältä lähtee. Et ei mulla ole ainakaan mitään ongelmia. Toki jos ne viljelee siihen heti kalareissun alkuun ja sitten sen koko kalareissun ajan, niin kävelee näiden uistimien päällä siinä, niin totta kai ne on sitten vähän vaikeampi irrottaa. Tässäkin niinku tää on kiinni täällä tai kiinni ja kiinni. Jos mä vedän tänne päin, no irtoilee se silti. Mutta jos mä otan tänne päin, niin komeastihan ne lähtee. Eli ei mitään ongelmaa käyttää termomattoakaan venehommissa. Siinä. Tässä meikäläisen Vertigo 350 itse liimailu termomatot tänne näin. On etutasolla, on takana, on lattialla. Ei mitään, kohta alkaa syksy, tulee talvi, kaikilla on aikaa puuhastella, niin alkakaa rakennella teidän veneitä, millä sitten ikinä rakennatte. Mulla on termomatolla tehty nämä tasot.